Peugeot Boxeri 2012. Ihan asiallisessa kunnossa. Pientä käytöjälkeä ja patinaa löytyy. Pääpiirteitä ihan asiallisessa kunnossa. Kylmä laitte. Takatila on eristetty oikein. Tää on tehtaan tekemä. Peruutuskameraa, mutta siinä vaan näkyy viivat, en tiedä. Joku voi olla. En oo tutkinut, toimiiko. Webasto on ja toimii. Sisältäkin on ihan asiallisessa kunnossa. Ja vakkaria löytyy ja uusvaihteinen manuaali, ilmastointia löytyy ja radio on ja pelaaja toimii. Tuulilasissa on tommonen halakeema. Ja jostakin polttimoista valittaa. En oo tarkemmin kahtanut. Tää on kahva puuttuu, mutta se on korvattu tällaisella. Elikkä tosta aukeaa ja siellä on kylmälaite. Toimii, nytkin se hurraa siellä. Puhaltaa. Ei muuta kuin siitä huutelemaan. Justi on katsastettu ja huollettu, öljyt ja suodattimen vaihdettu. Siinä on tämmönen vähän niinku asuntovan, se varmaan saa laattua, kun se on paikallaan, niin jos se kylmäkone hurraa, niin penkin lämmiti. Ja tuota en tiedä. Vaikka virrat sammuttaa, niin tuo lähivalojen tommonen niinku valo jää palaa, mutta ei siellä palaa mikään valot. Mutta nyt se sammuu. Se jää palaan semmonen 30 sekuntia riippuu. En tiedä mistä syystä, en oo tutkinut, mutta semmonen siinä on ja mitäs muuta tästä kertois? Siinä kai ne pääpiirteet on ja tekstejä sitten tulee lisää ja sieltä voi lukea ja tutkia ja katsoa noita kuvia mitä on kaikkia. Niin. Ei muuta kuin huutelehmahan vaan. Moro!